esitellä Kunikunin ensimmäinen kunniavieras. Kuvataiteilija Mari Kasunen My Little Pop Icons -teossarjallaan kansainväliseksi tunnetuksi tullut Kasunen on hänen personoidut koniveistokset laukkasivat ihmisten ja kansainvälisten päämedioiden suosioon jo vuonna 2009. Kasurisen veistokset on ollut esillä niin gallerioissa kuin taidemuseoissakin laajalti Euroopassa, Amerikassa ja Kanadassa. Veistoksillaan Kasurinen tutkii konsumerismia, henkilöbrändäystä, populaarikulttuurin ilmiöitä ja sitä, miten nämä merkitsevät ihmisille. Näin niin yksityis- kuin julkisuudenkin henkilöt ovat tilanneet itsestään näkyskoneja. Kasurissa haastattelee Kodikunin tuottaja, museoleikin aanoinssi, Anna Salonen, lava onkin teidän. Toimii, hyvä. Hei Mari, ihana saada sut tänne kunniavieraaksi. Olen sua aikaisemminkin haastattelu ja se on ollut aina tosi suuri ilo. Kiitos, ihanaa olla täällä hienossa tapahtumassa. Meillä on nyt tässä vaan yksi mikki, että katsokaa ja kärsikää meidän mikkivaihtelusta, mutta eiköhän me pärjätä. Lähdetään jutustelemaan sun mielenkiintoisesta tarinasta. Katsotaan, mitä sieltä ensimmäiseksi tulee. Missä kaikki alkoi? Haluaisitko kertoa sun ensimmäisestä kustomoidusta konista, mitä taitaa tuossa näkyäkin? Mistä idea tuli? Miksi juuri My Little Pony? Missä kaikki lähti silloin, mutta 2010-luvun loppupuolella? Se, että miten päädyttiin tähän pisteeseen, niin se oli tietenkin hyvin monien asioiden summa. Eli olin tuolla 2008 vielä taideinstituutissa opiskelijana ja kovasti oli jo hirveän hinku saada oma tunnettu teossarja syntymään. Ja ihan mind mapin kautta lähdin paperilla lähestymään tätä asiaa. Eli halusin tutkia konsumerismia, niin kuin alussa mainittiin, henkilöbrändäystä. Silloin kustomointi on tullut juurikin kuluttajille tyypilliseksi ilmiöksi. Ja itse näin sen ehkä silloin enemmänkin sellaisena kauniina leikkinä, jota markkinoitiin ja tehtiin. Ja leikistä päästiinkin sitten leluihin. Ja leluista tietenkin katse kääntyi sinne omaan menneisyyteen. Ja minulla oli pienenä aika paljon Tähtiensota, Batman ja Turtles-hahmoja. Ja siellä oli yksi My Little Pony, jolla Batman sitten ratsasi paikasta toiseen, jos Batmobile on liikki. Niin sitten, siinä kun pyörittelin sitä androgyynia sympaattista muoviokusta kädessä, niin silloin kaikki tavallaan joksutti kohdalleen. Että nimenomaan tarvitaan tällainen jokin hyvin neutraali lelu, jonka avulla pystytään tekemään visuaaliseksi sitä, että miten vahvaa visuaalista henkilöbrändäystä julkisuudessa on olemassa. Ja miten se on nykyään mahdollista ihan myös kuluttajille, eikä pelkästään julkisuuden henkilöön. Siitä se sitten lähti. Ja miten Batmaniin, niin Batman on tietenkin omaa lapsuuden sankari, joten hänet oli ehdottomasti tehtävä ensimmäisenä. Ja ideahan oli aivan loistava. Se huomattiin laajasti jopa ulkomailla. Ehkä olit jopa edellä aikaasi, tuntuu ainakin siltä. Ja 2010-luvun lopussa tuntuu siltä, että oli jopa tämmöinen maailmanlaajuinen My Little Veistos ja My Little Pop Icon ilmiö. Olit monissa lehdissä, susta tehtiin juttuja. Ehkä jopa enemmän ulkomailla kuin Suomessa. Kyllä mä oon Suomestakin löytänyt paljon artikkeleita, mutta tuntuu siltä, että jopa ei ulkomailla enemmän. Mutta sit sut löydettiinkin. Mitä seuraavaksi tapahtui? Kertoisitko tästä? Tää on jännä tarina. Joo, itse asiassa löysin roskapostikansiostani. Galeri Morzinskan pääjohtajalta sähköpostin,
jossa minulle tarjottiin edustussopimusta. Se on Suomessa aika tuntematon konsepti, mutta Euroopassa taiteilijat tekee hyvinkin tiivistä yhteistyötä gallerioiden kanssa. Eli mennään tavallaan jonkun gallerian talliin, ja usein tällä gallerialla on sinun sen jälkeen yksin omistajuus. Saat oman imago-konsultin, oman managerin ja sitten henkilön, joka hoitaa näitä raha-asioita. Niin tällaisella asialla Galeri Mojinskan omistaja sitten minua lähestyi ja tarjosi edustussopimusta. Ja olin sillä hetkellä koko gallerian historian toinen suomalainen taiteilija, jolle tätä edustussopimusta tarjottiin. Eli ensin siellä oli minua ennen Jani Leinonen ja häneltä sainkin sitten paljon arvokasta kollegiaalista tukea tässä asiassa. Mutta elämä ei muuttunut mitenkään radikaalisti. Tein edelleen yötä päivää töitä, mutta sen sijaan täytyi muuttaa Berliiniin ja sitten gallerialta tuli aina lähetti hakemaan ja tuomaan teoksia. Ja sitten tietenkin lennätettiin kaiken maailman timantti-illallisilla ja muotitapahtumissa ja muualla, missä minua ikään kuin markkinoitiin. Vähän niin kuin osaatko yhtään arvioida, kuinka monta ponia teit tuon sopimuksen aikana? En osaa sanoa, mutta nyt puhutaan jo sadoista kyllä. Että ei ole edes kuvia kaikista niistä, koska en aina ehtinyt edes kuvaamaan niitä, koska usein lähetti istui juomassa vettä keittiössä, kun vielä viimeisteli kaikkia tilauksia. Eli niin kovaan tahtiin täytyy tehdä töitä. Eli poneja on maailmalla aika paljon. Sitten mennään seuraavaan kuvaan. Varmasti tämä poikki kaiken maailman muitakin erilaisia uusia yhteistyökuvioita. Muun muassa italialaisen tuottaja-säveltäjä Giovanni Giorgio Moroderin kanssa. Tämä on ihan huikea juttu. Kerro vähän tästä. Joo, se oli hieno, mutta hyvin rankka kokemus. 2015 järjestettiin jälleen kerran Firenze Forever-tapahtuma, joka avaa Firenzessä Italian muotiviikot. Ja sinne todellakin lennätetään ympäri maailmaa julkisia, ja silloin oli jo influencerit, etenkin Italiassa iso juttu, Suomessa ei niinkään vielä 2015. Mutta siellä sitten, kun suuret muotitalut julkaisi seuraavia kokoelmia, niin oli tällainen ikään kuin muotia ja kulttuuria julistava tapahtuma, joka kesti muistaakseni 3 päivää. Ja siellä minun tehtävä oli tehdä livenä taidetta. Hasbro lähetti minulle tuollaisen ihan oikean, ehkä jopa vähän isomman poni, joka minun täytyy sitten tuunnata siellä kaikkien niiden vieraiden katsellessa. Ja tässä tapahtumassa pääjuhlassa oli yllätyskonsertti, jonka piti Giorgio Moroder, tuo komea herrasmies, jonka näet tuossa. Hän oli ollut tauolla vähän aikaa, mutta hän on todellakin elävä legenda, diskomusiikin isä. Ja sitten hänen kunniakseen kustavoitiin tuosta jättipolista hänen näköisensä, ja se oli sitten siellä ikään kuin uran lämmittely avaus konsertissa siellä lavalla myös. Hän kovasti olisi halunnut sillä myös ratsastaa, mutta sanoin, että älä tee sitä. Ettei vaan tapahdu mitään. Mutta minä kyllä ovien suljettua ratsastin. Siitä ei ole kuule. Joo, ihan loistava. Missä tämä poni on nyt? Se on herra Moroderin omassa tuolla rantahuvilassa jossain päin Italiaa. Aika kova juttu. En mä tiedä, ehkä tarkkakorvaset kuuli, mikä meillä oli introna tässä ennen Marin haastattelua. Sieltä hän tuli Moroderin klassikko biisi, mutta ponimiksauksena. Sitten mennään seuraavaan. My Little Sauli Niin.
tytön vuonna 2017. Tämäkin on aika upea juttu. Kerro tässä. Se oli taas niitä sähköposteja, jotka on aika tärkeitä, jotka löytyy sieltä roskapostikansiosta. Kannattaa aina tarkkailla sinne roskapostikansiosta. Tuli tosiaan valtioneuvoston kansliasta yhteydenotto, että herra presidentistä ollaan tekemässä nyt uusi virallinen muotokuva ja olisi mahtavaa, jos tulisit siihen mukaan. Saat tehdä mitä vaan, mutta kunhan se on poni. Ja sitten Sauli pääsi sitten mainitun pop-ikonnan ikuistettua sinne. Tämä oli tosi mielenkiintoinen projekti, sillä Saulin visuaalinen henkilöbrändi on kuitenkin aika maltillinen. Että nyt ei ihan päästä sellaiselle Lady Gaga-sfääreille, vaan puhutaan hyvin sellaisesta hyvinkin karismaattisesta ja harkitsevasta henkilöbrändistä. Se on ihan mielenkiintoista työskennellä näin vähän erillisillä elementteillä. Kerrotko vielä, onko Tonkin teoksen pohjana ihan oikea poni? On kyllä G1 poni, mutta se on vaan muutettu tuollaiseen hyvin reliefimäiseen muotoon, eli siinä oli hyvin tarkat rajoitukset, että miten korkea se esimerkiksi voi olla. Kyllä siinä ihan yhteistä näköä on selkeästi ihmisten kanssa. Voisin ainakin itse arvata, kenestä on kyse, jos näkisin pelkästään poni. Sitten päästäänkin tähän työstämiseen. Millä tavalla nämä ihanat veistokset ja muut teokset syntyvät? Tuossa on vähän työvälineitä ja materiaaleja. Tuo kuva on itse asiassa meidän tämänhetkisen näyttelyn vitriinissä yksi hymy. Ja siellä on myös yksi My Pop Icons, sinun tekemä kuva tai taideteos tuossa luvissa. Kertoisitko tästä työstämisestä, miten tapahtuu veistoksien tekeminen? Työstöperiaate on aika lailla sama, vaikkakin materiaali voi vaihdella hyvinkin paljon. Eli aina pohjalla on se alkuperäinen mainittaponi, jota lähden muuttamaan. Ja aina on poistettava kaikki alkuperäiset karvat, puhdistettava se poni erittäin hyvin. Sen jälkeen se maalataan kokonaan valkoiseksi ja vasta sen jälkeen alkaa sitten mahdollinen polymeerityöstä. Eli sellaisilla lailla uunissa kovettuvilla massoilla työskentelen. Ja sitten, jos niillä on esimerkiksi vaatteita, niin ne ompelen ihan kankaasta. Tässä Darth Vader-ponissa niin on aika hienosti käytettynä kaikkia mahdollisia erilaisia työskentelytapoja. Eli siellä on sitä polymeeriveistoa, sen jälkeen on metallia, jota siihen liitettiin. Usein polymeerimassoja joutuu jälkityöstämään todella paljon, niitä joutuu hiomaan ja kenties leikkaamaan kulmia uudestaan. Ja sen jälkeen maalataan. Käytän ihan akryylivärejä. Sitten ne loppulakataan erilaisilla lakoilla, jotta maalit ei ala muuttamaan väriä tai hakelemaan irti. Ja sitten aina viimeisenä tulee hiusten laitto, jos sellaista on, ja parturointi myös. Muistako mä oikein, että oliko tää just tää Darth Vader oli myös hyvin haastava ton kypärän takia esimerkiksi? Kyllä tämä oli erittäin haastava, sillä asiakas halusi, että se kypärä on pois otettava. Eli oli tehtävä päästävä muoto tuohon päähän, jota ei ole ollenkaan päästävä. Niin siinä melkein ihan piti insinööriä konsultoida, että kuinka tämä nyt onnistuu. Mutta lopulta se sitten onnistuu. Nyt kiinnostaa se, että miten paljon aikaa tämmöisen ponin tekemiseen keskimäärän meni. Tämän kyseisen teoksen tekemiseen varmaan on vähän tavallista enemmän, mutta miten tämmöinen keskimääräinen arvio olisi ollut, miten kauan työssä tämmöistä teosta? Se tietenkin riippuu valtavasti siitä hahmosta, jota olen tekemässä, mutta silloin kun solmin edustussopimuksen Lutsistan kanssa, niin kysellään hirveästi, että kuinka paljon tarvitsen aikaa minkäkin kokoiseen teokseen.
sanoin, että 3 päivää menee G1:een ja sitten tuollaiseen isompaan kampaus G3-poniin menee viikko tai 2, riippuen miten haastava se on. Yleensä teen montaa veistosta samanaikaisesti ja näissä on hyvin paljon kuivumisaikoja, mitä täytyy kuivuttaa. Aivan, prosessi ei ole niin yksinkertainen kuin mitä se maalitusta tuntuukaan. Sitten siellä on vielä yksi kuuluisa hahmo, Harry Potter. Tässä tämä esimerkki lähinnä sen takia, että ilmeisesti työstät näitä ihan konkreettisesti sillä tavalla, että siinä on kuva. Tässä on nyt näyttelijän kuva, jonka avulla lähdet sitten työstämään. Kyllä täytyy olla paljon repekuvia. Se henkilöbrändi, jotta sen saa siirrettyä onnistuneesti tuohon ponimuotoon, niin se täytyy pureskella läpikohtaisesti. Nykyjuttisten henkilöbrändi on todella hienovaraisia, että se menee paljon syvemmälle kuin ne vaatteet tai kampaukset. Puhutaan ihan jopa pään asennoista. Esimerkiksi Kanye Westillä on oma repertuaari tiettyjä pään asentoja, mitä hänen toivotaan käyttävän erilaisissa tilaisuuksissa esimerkiksi. Eli se täytyy se taustatyö tehdä todella tarkkaan, jotta se veistos onnistuu. Koska joissakin teoksissa täytyy mennä todella viime metreille, että se tavoitellun henkilön brändi syrjäyttää sen ponin brändin. Vaikka mainitu poni on tosi neutraali lelu, niin silläkin on oma brändinsä. Niin on aina hirveän mielenkiintoista seurata, että milloin se ponin brändi väistyy. Ja se tavoitellinen henkilön brändi tuleekin pinnalle. Tosiaan Kanye West löytyy täältä meidän näyttelystä. Tai hänestä tehty poni. Tuossa on hauska vielä näkyy tuo tukkatyöskentely, eli eka ruutataan noi kaikki harjakset ja mitä sitten ne leikataan, joutuu ihan kampaajaksikin. Kyllä, se on yksi niistä monista hienoista taidoista, joita olen joutunut opettamaan. Äitini oli nuorena parturikampaaja ja hän piti minulle sellaisen pikaparturikampaajakurssin. Joudun käyttämään ihan parturikampaajan välineitä, että saan kampaukset toivottavasti. Eli hyvin moni on ollut ulotteista työtä kyllä. Ja siinä on vielä Harry Potterin luuta. Luuta, senkään valmistaminen ei varmaan mikään ihan yksinkertainen työ on ollut. Siinä on taikasauva, se ehkä vähän hämää se koko. Joo, siinäkin onneksi nykypäivänä löytää repekuvia, internet on niitä pullollaan, niin tietoa löytää kyllä, jos sitä vaan haluaa itse. Onko mitään sellaista unelmatilausta, mitään sellaista ponia, mikä olisi ihana tehdä, jos joku tilaisi sellaisen? Tai mitään, mikä on ollut sellainen ilo saada, että ai ihana joku tilasi tämän ponin. Ja minkä takia, jos tällainen poni on? Oikeastaan olen kyllä tehnyt kaikki sellaiset haaveet, että pystyy tekemään myös niin, lähinnä teen tilaustöitä tietenkin, koska aika ei riitä, mutta välillä tulee sellaisia hetkiä, että pystyy tekemään jonkun oman haaveen, ja kyllä aina valitettavasti menee kaupaksi, mutta esimerkiksi Edward Saksikäsi on omasta nuoruudesta rakas hahmo, ja hänen tekemisensä on aina ollut suuri ilo, ja olen tehnyt niiden 4 kappaletta. Kaikki tähtiösotahahmot on aina suuri ilo. Ja sitten tykkään myös tehdä historiallisia henkilöitä. Niitä tilataan vähän vähemmän. Esimerkiksi Elisabeth ensimmäinen tai Marie Antoinette. Ne ovat molemmat olleet todella hypeitä henkilöitä työstään. Ja silloinkin on ollut jo hyvin vahvoja visuaalisia henkilöbrändejä. Onko sinulta joku sama ihminen tilannut monta työtä? Kyllä on. Suomessa taitaa olla tällä hetkellä suurin kokoelma yhdellä henkilöllä minun töitä, niin niitä taitaa olla vajaa 20. Ja sitten valitettavasti en tiedä kaikista niistä poneista, joita galleria myi eteenpäin, että kenelle
kuulua, tiedä vain epävirallisia huhuja. Mutta tietenkin ostajia suojellaan aina, joten niitä ei yhdytä. Joo, en lähde sitä nyt lukelemaan sinulta, että kenet kaikki julkiset olet saanut tehdä ja ketä siellä mahdollisesti on tilaajana. Mutta tosiaan, jos täälläkin olisi joku ihminen nyt, joka haluaisi tilata jonkun hahmon tai henkilön ponina, niin onnistuisiko se? Jos maltaa odottaa hetken aikaa, niin kyllä onnistuu. Mutta kaikkea hyvää kannattaa aina odottaa. Mutta ihan rohkeasti voi laittaa sähköpostia. Lupaan tarkastaa roskapostitaantiota. Sinulla taitaa ollakin aika nälkäinen roskapostikansio. Mutta täällä onkin sitten museoleikin tilaus sinulta. Kun meillä avattiin tämä My Little Pony-näyttely viime vuoden lokakuussa, eli noin vuosi sitten, niin meillä oli toive sinulle, että me saisimme oman My Little Ponyn, My Little Leikin. Ja annoimme muutamia toiveita, muun muassa sellaisen, että haluamme saada. Mutta kerrotko tästä? Nimittäin täällä ei ole sarja. Ei, tuolla nimenomaisella G3-kampausponilla ei ollut sarvea, mutta kyllähän se sinne saatiin loimittua sitten tietenkin. Tämä oli todella mielenkiintoinen tilaustyö. Teilläkin on hyvin tietynlainen brändi, sain teidän brand bookin, missä on kaikki värit, joita saadaan käyttää, kaikki fontit ja muutenkin visuaalisessa ilmeessä toivotut graafiset elementit. Niin oikeastaan leikki syntyi noiden värien ja logon myötä sitten aika orgaanisestikin. Leikki on tosiaan ollut meillä esillä nyt vuoden ajan ja jouluna leikillä oli tonttulakki, ystävänpäivänä oli jousipyssiä ja sydämiä. Leikki elää museon vuosikierron mukaan ja on itse asiassa nytkin nähtävänä tuolla Alpin takana. Sitten siellä on vielä yksi kuva. Mun pikku kepparit. Nämä on aivan ihania keppareita, jotka löytyy myös täältä meidän näyttelystä. Näitä on 6 erilaista ja kaikki ovat ensimmäisen sukupolven 6 aivan ensimmäistä ponia. Ja nämä me tilattiin myös sinulta. Ja ilmeisesti näiden tekeminen oli mukavaa, mutta myös aika haastavaa. Kyllä ihmiselle, joka ei ollut vielä perehtynyt tähän kepparitaitoon, niin se oli hyvinkin haastavaa aluksi. Mutta kuten todettua, internet on täynnä etsivälle. Niin kyllä ne sitten aika orgaanisesti syntyivät, mutta ihan kaavoitin itse. Ja pyrin saamaan sellaista G1-näkyvyyttä niihin, mutta sitten kun täytyy olla yhteen sopiva kaikkien suitsien ja muiden kanssa, niin täytyy aina pikkasen tehdä kompromisseja. Eli haluttiin näistä sellaiset mahdollisimmat taipuvaiset kepparit. Kyllä, ja ne on ollut tosi kovassa käytössä meillä täällä museolla, ja täytyy sanoa, että ne on todella kestäviä. Me oltiin aluksi sitä mieltä, ei tarkoita, että me oltiin nähty ne ja oltiin sen takia sitä mieltä, vaan ylipäätään ajateltiin sitä, että miten kauan se tommonen keppari kestää. Niin ne on todella hyvin kestänyt, ovat kyllä ylittäneet meidän odotukset. Ja eikö tämmösiäkin voi tilata itselleen, jos haluaa? Eiköhän se ole Jos maltaa odottaa, niin voi onnistua kyllä, mutta ovat ehkä vähän tyyrimmän puoleisia kuin normaalin tekijä. Se voi olla näinkin, mutta voi sanoa, että kestäviä ovat ja lapset ovat tykänneet ainakin tosi paljon. Hei, kiitos tästä Mari, oli ihana jutella sun kanssa ja kiinnostavaa kuulla sun kokemuksia taiteilijana ja ponien rakastajana. Kiitos vaan. On ihanaa olla täällä. Pidetään mahtava kolme.